taustallani näet suomalaisen, Suomessa suunnitellun, Suomessa valmistetun Demekan biokaasulaitosratkaisun. Tällä biokaasulaitoksella tuotetaan maatilalle sähkö, lämpö ja parempi lannoite. Tervetuloa biokaasulaitoksen esittelykierrokselle. Ollaan navetan pumppauskaivolla, eli tästä lähtee biokaasulaitoksen syöttö. Demekan murskaava kairapumppu nostaa lietteen paineenkorotuspumpulle. Ja toi paineenkorotuspumppu painaa sen tänne isoon syöttöputkeen, joka menee sitten suoraan tuonne laitokselle. Ja siellä se otetaan sitten suoraan sinne homogenisointiin. Tässä meillä on taajuusmuuntajakeskus, joka käskyttää noita pumppuja. Ja tätä keskusta ohjataan tuolta laitokselta. Eli tämä laitos määräilee, miten tämä keskus pumppaa, ja se pumppaa tarvittavan määrän tuonne laitokseen. Sitten täällä on tietysti pintavahti, eli se vahtii myös, jotta täällä ei navetassa nouse liete, niin pidetään pinta oikealla tasolla. Eli biokaasulaitos käytännössä ohjaa koko lieten logistiikkaa. Tällä kuivasyöttimellä me syötetään kaikki kuivasyötteet, maatilan sivuvirrat, mitä siellä on, kuivalantaa, säilörehutähteitä, energiarehuja, mitä onkaan syötettävissä. Tämä syöti sitten sekoittaa ja vähän murskaa ja työntää ne tuonne homogenisoinnille tuolta keulassa näkyvästä reiästä tuolla ruuille. Täällä meillä on ritillä alla ainut biokaasulaitoksen maanalainen rakennelma. Putket tietysti tulee ja sähköjohot ja niin poispäin. Täällä on tämmöinen viemärikaivo, minkä läpi meillä tulee nämä syöttö- ja poistoputket lietteelle. Eli täältä meillä nousee lieteputket ja lähtee varastoaltaisiin putket. Eli tästä me syötetään reaktoria ja koko laitosta homogenisoinnin kautta. Eli tässä homogenisointiyksikössä meillä on tässä ylimpänä tämä sekootin, joka sekoittaa kuivan ja lietteen. Ja sen alapuolella on sitten täällä niin kuin lietetilassa murskaava pumppuyksikkö, joka syöttää sitten reaktorin syöttöpumppua. Ja täällä pohjalla on kiviruui, joka hitaasti pyörii siellä ja vie kaikki kivet ja kannonpalat tehokkaasti ulos. Homogenisoinnista liete tulee tänne reaktorin syöttöpumpulle, jossa se pumpataan lämmönvaihtimelle ensin. Se menee sieltä lämmönvaihtimen kautta ja täällä takana näkyvä toinen putki, reaktorin poistoputki, pumppaa lietteen lämmönvaihtimen kautta separointiin ja mälätysalus auttaa sen. Täällä alla meillä on tämä lietelämmönvaihin, jolla me otetaan aika tehokkaasti poistuvasta lietteestä, eli siitä rejektistä, lämpötalteen syötettävään lietteeseen. Eli siellä menee kaksi putkia päällekkäin ja otetaan mahdollisimman paljon lämpöä talteen, jolloin me ei tarvitse niin paljon lämmittää tuolla reaktorissa. Nyt ollaan reaktorin valvontahuoneessa, missä meillä on tietysti kaikki läpiviennit menee tästä, eli lietteen syöttö, lietteen poisto. Ja sitten meillä on lämmitysputket ja kaasuputket menee tästä läpi ja ne menee tuonne kontteihin. Läpiventilaippa, mistä kaikki menee. Sitten meillä on täällä alhaalla varolaitteet, eli jos kaasua tulee enemmän kuin saadaan kulutettua, täällä on vesirukot, eli ne varmistaa, että kaasu menee sitten hallitusti pihalle ja paine ei nouse reaktorissa. Eli reaktori on hyvin vaaraton niin kuin paineen ja tämmöisen. Se otetaan ihan varmatoimisilla varolaitteilla mekaanisesti
ohitetaan, jos paine nousee liikaa. Tehokas lämmitys. Ja tässä näkyy vähän reaktorin rakennetta, eli teräselementtirakenne. Jossa meillä on sitten tuolla villaeristys. Tässä kopin kohdalla se on paljallaan. Täällä meillä on kaasun puhdistuslaitteet. Eli maakylmällä ensin kuivataan kaasu. Ja sen jälkeen se vedetään aktiivihiilisuodattimen läpi. Eli boosteri hipee sen aktiivihiilisuodattimen läpi ja siellä on välissä mittari ja sieltä lähtee kaasuputki sitten generaattorille ja kattilalle polttoon. Täällä näkyy vielä tämmönen yksi haara. Sieltä me saadaan jatkossa tästä kontiseinästä läpi ajoneuvon kaasun tuotantoon kaasua, jos semmoinen tilanne tilalla tulee. Biokaasu johdetaan täältä putkia pitkin tänne moottorille. Moottori polttaa kaasun, sitten perässä on generaattori, joka tekee sen sähköksi. Ja sitten me otetaan ensisijaisesti tietysti sähkötalteen tilan kulutukseen. Ja sitten me otetaan vesijäähdytteisellä pakosarjalla lämpötalteen. Lisäksi me otetaan pakoputkistosta lämmönvaihtimella kaikki lämpötalteen, mitä saadaan. Eli me saadaan erittäin tehokkaasti tästä lämpö myös hyötykäyttöön. Generaattorilta tuleva kuuma vesi pakokaasulämmönvaihtimen jälkeen johdetaan kattilaan. Ja tässähän on sisäinen lämmönkierto siten, että ensin generaattorilla lämmitetään vesi ja sitten se viedään kattilan kautta eteenpäin. Tänne tulee oma kaasuputki tuosta linjasta ja me voidaan toki valita ohittaa generaattori, jos tarvitaan paljon lämpöä, niin poltetaan pelkkää kattilaa. Ja sitä voidaan säätää sitten ohjelmalla ihan mielensä mukaan. Mutta tänne tulee sitten Oiloni kaasupolttimelle kaasu ja se polttaa meille sitten kattilassa liekkiä ja termaksi kattila sitten hoitaa lämpöä lisää. Ja sehän tässä on hienoa tässä kaasun polttamisessa, että ei tarvitse nuohota, kun meillä tulee puhas kaasu tänne, niin sitä ei nokea keri. Ja sitten on kattilan paluupuoli, jossa meillä on sitten se vesi, joka on valmis käytettäväksi. Eli meillä on täällä kuuma vesi, josta me otetaan tällä suntilla lämmönvaihtimelle, joka vaihtaa lämmön reaktorissa. Eli huomatkaa, pieni lämmönvaihe riittää. Meillä on tehokas lämpöhyötysuoja reaktorissa, hyvät eristykset. Ja otetaan ensisijaisesti omaan kulutukseen ja se loppu suuri osa lämmöstä johdetaan sitten tälle isolle vaihtimelle, jossa me vaihdetaan maatilan lämmöt. Eli tästä lähtee sitten maatilan menoputki ja se menee sitten niin kuin oikeaan nettokulutukseen. Täällä kontissahan syntyy aika paljon lämpöä ja kattila ja generaattori tuottaa, jolloin me halutaan täältäkin tämä lämpö talteen. Niin meillä on täällä molemmissa päissä tämmöinen kanava puhallin ja tällä me sitten pystytään puhaltamaan lämpö täältä kohteesta tuonne toiseen konttiin, kun tuolla ei ole niin sanotusti lämmönlähteitä. Me saadaan sinnekin lämpö. Ja tämä puhallin nyt puhaltaa sen lämmönkin. K-Power-kontin katolle on sijoitettu tuo lauhdutin, jolla me sitten ylijäämä lämpö lauhdutetaan taivaalle, koska kaasuahan ei saa päästää metaania taivaalle. Me joudutaan polttaa se ja meidän kattila korvaa soihtupolttimen. Kattila polttaa kaasua tai generaattori tekee lämpöä enemmän kuin saadaan kulutettua. Silloin lauhutin lähtee käyntiin ja lauhuttaa lämmön taivaalle.
Nyt me ollaan kiekoverkontin sähkötilassa. Täällä on meidän kaikki äly, taajuuskunta ja ohjausketjut. Ja täältä me pystytään näytöltä ohjaamaan kaikkia toimintoja. Lisäksi tässä on tietysti etäyhteydet. Ja koko sähköpää keskustelua on laitettu. Täällä on kaikki tekniikka. Tässä on meillä EYS-merkkinen kuivikeseparaattori, jolla me tuosta reaktivedestä, eli mädätysjäännöksestä, puristetaan kuiva-aine. Tässä on ruuvipuristi, siellä on seula, ja se työntää tänne lantalaan, mikä on seinän takana, niin se kuiva-aineen. Tämä voidaan käyttää sitten pellon lannoituksessa tai tällä 600-asella kuivikeseparaattorilla myös kuivikkeena eläimillä. Sieltä lähtee sitten nesteosa tietealtaassa ja se levitetään lietteenä niin kuin ennenkin. No tässä meillä on tämä mädätysjäännöksestä eli rejektistä separoitua kuiva-ainetta. Tämä on siis hyvin tämmöistä niin kuin turpeen olosta. Tätä voi sitten käyttää eläimillä kuivikkeina, jos halutaan. Sitten sitä voidaan levittää eri puolille peltoa, mihin ei haluta lietettä, niin pystytään laittamaan sitten sinne. Biokaasulaitoksen melutasosta puhutaan aina paljon. Ja kaikkia kiinnostaa, että kuinka paljon se tuottaa ääntä. No tässä meillä nyt generaattori käy. Ja kuulette sen taustalla, miten se käy. Ei ole minusta paha ääni. Ja meillä on ovi auki. Nyt meillä on kontiovi kiinni. Kuuletteko generaattori ääntä? Hiljaa jyskyttää taustalla. Tässä on melutaso. Me ollaan ihan generaattorin vieressä kontin ulkopuolella.